Setelä Karjala Lappeenranta, Pieksämäki, Jyväskylä, Savonlinna. Niin Halikossa kun vietin sitten pihalla aikaa vanhempien kotona, niin mä saan palkkaa sitä äitiltä ja päivärahat on verottomat päivärahat, kun todimyyjä on nukkunut muualla, ettei se nuku omassa lasten sängyssä ja saa päivärahat ja kaikki. Ja ajelee myymään ja mainostaa tuotteita ja puhuu suomen kieltä asiakkaille ja markkinoi tällä tavalla. Ja äiti oli sitten niin kuin kiitollinen, antoi hyvät päivärahat ja hyvää palkkaa. Ja mä sitten huomasin sitten itse, kun olin joutunut köyhyyteen, putoisin Turussa täydelliseen köyhyyteen, tyhjyyteen, niin tämä PMV-huoltoja, renkaat ja kaikki, kun autoa korjattiin viimeisen päälle, huollettiin, niin olipa se kallis auto, se saksalainen. Sinne ne kaikki rahat meni. Porissa liikkeeseen, niin se kehuu auto, että on hyvin pidetty. Kaikki rahat on myyjä sijoittanut autoon. Ja tässä nyt kun tässä sairaana on 6 vuotta asunut tässä kerrostalossa, niin
ihan uusi auto pihaan. Siellä on open, siellä on.